Lehtori Nurmio tässä terve. Esittelyssä kauden 2026 uutuusvene Axopar 38. Pituutta 11,85 metriä, leveyttä 3,53 metriä, paino ilman moottoreita keskimääräisillä varusteilla 5300 kiloa. Ja tässä veneessähän moottoreina on kaksi 350 hevosvoimasta Mercury V10. Valita voi myös 2 300 ja nopeudet nousee yli 45 solmuun. Tämä vene on todella paljon muunneltavissa ja valikoimaa löytyy, että mitä valitsee. Eli tässä perässä on nyt tällä kertaa tommonen perähytti. Voidaan ottaa myös ilman sitä. Sitten on noita avattavia kylkiä, että otetaanko niitä vai peräti wetbaari tuohon taakse. Eli tosi paljon niin kuin valinnan vapautta, että miten tämän veneen haluaa varustella. Tuossa näkyykin sitten toi kylki sillä tavalla, että se on kiinni asennossaan toi avattava kylki. Täältä löytyy hyvät kulut molemmilta puolilta ja aika valtavan kokoiset liukuovet. Mennään tuonne ohjaamon puolelle vähän myöhemmin. Ensimmäisenä täältä tulee vastaan sitten tämmönen lokinsiipi-ovityyppinen, tai miksi tätä kutsuisi, josta pääsee sitten täältä keulan kautta myös tänne keulahyttiin. Ja täältä löytyykin sitten tämmönen vuode, joka on muokattavissa sitten tähän päiväasentoon niin, että se onkin sohvana siinä, ja löytyy pientä ikkunaa tietysti noiden isojen avattavien luukkujen lisäksi. Sitten tuossa on tommonen pieni pentteri. Sieltä löytyy liesitasoa ja pesuallasta ja säilytystilaa. Ja sitten tässä veneessä on tämmönen erillinen suljettava WC-tila omalla pesualtaallaan ja ihan hyvät säilytystilat. Avattavaa tuuletusikkunaa ei osunut silmiin. Vaihtoehtona tähän voi myös valita, jos ei tykkää tommosesta kopperosta, niin voidaan ottaa myös tämmönen vähän ilmavampi versio, jos haluaa. Eli vaihtoehtoja tältäkin osin löytyy. Ihan asiallisia käyttökytkimiä siinä. Ja sitten tästä kun kuljetaan takaisin, mistä tultiinkin, niin tämä askelma näppärästi nousee, tulee selkänoja sitten tuohon sohvaryhmään siinä tapauksessa. Jatketaan kierrosta tuonne keulakannen puolelle, ja täällähän meiltä tulee vastaan sitten kans vaihtoehtoja. Tässä on tämmönen kiva sohvaryhmä ja istumatilaa on paljon, niin tähän pystyy sitten valitsemaan myös tämän tilalle tämmöisen aurinkopedin isokokoisen ja sitten tuohon keulaan vähän pienempi penkki. Tai sitten ihan tuollainen pieni penkki molempiin laitoihin ja iso sitten avotila tuohon noin. Eli paljon valittavaa sitten, kun tämän veneen lähtee hankkimaan. Ja seuraavaksi jatketaankin kierrosta sisätiloihin. Sieltä löytyy muun muassa makuuhyttiä. Eli isosta liukuovesta tästä vaan mennään sisälle. Niin tässä on tämmönen hyvä ruokailuryhmä sähkösäätöisellä pöydällä. Tähänkin löytyy vähän optioita, miten tähän voi valita. Ja sitten tosiaan kun ton penkin avaa tosta, niin penkin alta paljastuu sitten tää makuuhytti täältä takaata. Ja tässä on itse asiassa yksi aika hauska ratkaisu, että sitten kun haluaa tänne ilmavuutta, niin pystytään avaamaan sitten toi katto, niin saadaan ainakin ilma kiertämään kunnolla, jos ei muuta. Ja toi hyvin kyllä maastoutuu tonne, jos laitetaan noi penkit tuohon paikalleen, niin piiloutuu koko hytti. Ja seuraavaksi katsotaan kipparin paikkaa. Tähän on valikoitunut tämmönen 2 hengen istuin. Löytyy 2 isoa plotteria. Siellä on joystick-ohjausta ja kaukohallintalaitteet ja muut. Tosi hyvä kulku rantautuessa tästä sivuliukuoven kautta. Ja tää on tosi ilmava tää vene silloin, kun on kaikki luukut auki. Eli todella isokokoinen tää kattoluukku. Tää on aika kätevä nopeasti avata sitten luukkuja, kun kelit sallii, niin saadaan ilma aika mukavasti kiertämään. Ja ennen kaikkea ei tarvi pressujen kanssa pelailla. Se on yksi varmaan tämän veneen ideakin. Hinta lähtee sellaisesta 290 000 eurosta, mutta aika usein mennään pitkälti 4 alkaviin lukemiin, kun aletaan varusteita valitsemaan. Mutta tämmönen vene oli Axopar uutuus 38. Nähdään seuraavilla venevideoilla. Se on moro.